Tervetuloa Huippu-urheiluviikko-podcastiin. Tampereen Huippu-urheiluviikko järjestetään 2.–4. kesäkuuta 2026 Tampereella Hakametsän jäähallissa. Ja tässä podcastissa me valmistaudutaan tähän ensi kesän tapahtumaan, joka on ainoa huippu-urheilulle pyhitetty seminaari, keskustelu- ja verkostoitumistapahtuma Suomessa. Mä olen Jones Häkkinen ja tällä kertaa vieraanani on Finnfoam Oyn toimitusjohtaja Asso Erävuoma. Tervetuloa mukaan podcastiin. Kiitos. On tärkeää puhua huippu-urheilusta ja sitä varten koko huippu-urheiluviikko on olemassa, mutta tässä meidän podcastissa me haluttiin myös päästä juttelemaan meidän kumppanien kanssa, koska sehän on ihan selvää, että tämän kokoista ja laajuista tapahtumaa ei rakenneta ilman vahvoja kumppanuuksia. Ja tällainen kumppani meille on Finnfoam. Ihan tähän alkuun, haluaisitko kertoa meidän yleisölle hieman Finnfoamin toiminnasta? No, Finnfoamihan on reilu 40 vuotta vanha perheyritys ja tänä päivänä sitten toimitaan koko Itämeren alueella Finnfoamina, eli lämmöyristeiden osalta, ja Snowfigure on sinällään niin kuin Finnfoamin intressiyritys, eli kuuluu tähän samaan tuoteperheeseen, isoon kokonaisuuteen, ja me myös Finnfoamina valmistamme ne Snowfiguren lumensuojamatot, ja taas Snowfigure sitten tekee tämän kokonaispalvelun, eli siinä on myös isossa osassa konsultointi, miten sitä lunta tulee säilyä ja missä paikoissa, ja näin, että saadaan myös paras lopputulos. Eli sinällään tämä kaikki kytkeytyy Finnfoamiin, eli se on mattojen alla, ja sisällähän on siis Finnfoam. No, mikä sai teidät lähtemään huippu-urheiluviikon kumppaniksi? No, mitään huippu-urheilua, varsinkin kun puhutaan niin kuin talvilajeista tässä tapauksessa, niin eihän niitä ole ilman olosuhteita. No, jos mennään kesäpuolelle, niin sielläkin on samalla tavalla olosuhteet, näyttelee isossa roolissa, ja laadukkaat niin kuin vaikka jalkapallokentät tehdään sitten kumminkin routaaristämällä, ja silloin taas siellä on meidän ratkaisut käytössä. Eli olosuhteet on se meidän niin kuin pala, ja me mahdollistetaan se, että niitä lajeja, kesä- tai talvilajeja pystytään sitten harrastamaan laadukkaissa olosuhteissa. Joo, eli teilläkin on tavallaan huippu-urheilu on siellä ihan filosofia ja toiminnan keskiössä. Niin sanon sen, että huippu-urheiluhan on kumminkin sitten se niin kuin, pyramidin huippu, eli sinällään nämä kaikki harjoittelupaikat, olosuhteet, niin ne mahdollistaa sitten sen kaiken niin kuin nuorten lasten ja vaikka eläkeläisten liikkumisen, joka on kumminkin sitten sit massassa se iso, eli huippu-urheilijoitahan on kumminkin vain muutama prosentti näiden paikkojen käyttäjistä, ja valtaosa on ihan normaalia kansalaisia. Tämä onkin muuten ihan mielenkiintoinen pointti, koska kyllähän tämä on niin kuin huippu-urheiluviikollakin isossa keskiössä, tämä, kun puhutaan liikuntapaikan rakentamisesta, niin sehän todellakaan ei tarkoita pelkästään just niin kuin hyvin toit esiin, että se ei todellakaan tarkoita pelkästään sitä, että olympiakilpailijat harjoittelee, vaan että koko Suomi pääsee harjoittelemaan. Minkälaiset näkymät teidän toimintanne puolesta on tässä liikuntapaikkan rakentamisessa ja sen nykytilassa ja tulevaisuudessa? No, silloinhan meillä haasteena se, että jatkuvasti valtion nyörit kiristyy ja tukea on vähemmän saatavissa, ja sen takia on myös niin kuin tehtävänä rakentaminen ja kaikki nämä niin mahdollisimman tehokkaasti. Ja siihen on myös, meillä on niin kuin ratkaisut, miten me rakennetaan nyt niitä pallokenttiä tai rullahiihtoratoja niin mahdollisimman tehokkaasti, kustannustehokkaasti, ja sitten että se lopputulema on myös sellainen pitkäikäinen, eli mikään ei ole kalliimpaa rakentamista kuin että se on muutaman vuoden päästä korjauskunnossa. Ja se pitkäikäisyys on sitten sitä todellakin kustannustehokkuutta. Ja myös rakentamisaikaisia kustannuksia päästään vähentämään näillä meidän ratkaisuilla. Ja sitten tullaan siihen elinkaarikustannuksia hiilijalanjälkeen. Eli justiinsa rakentamisaikanakin, kun tehdään oikeita valintoja, niin voidaan laskea merkittävästi se rakentamisen hiilijalanjälkeen. Eli nämä kaikki asiat ja aspektit ajaa sinällään näitä meidän ratkaisuja eteenpäin. Ja nyt varsinkin kun näitä mietitään niistä enemmän, entistä tarkemmin valintoja, niin ollaan hyvässä mahdollisuudessa myös muokkaamaan niitä vanhoja perinteiseksi muodostuneita tapoja toimia. Jos mä olen ymmärtänyt oikein, niin Finnfoamin business jakautuu vähän niin kuin kahteen eri pääluokkaa tähän rakennuseristämiseen ja sitten lumimassojen säilyttämiseen. Esimerkiksi Levillä ilmeisesti käytetään teidän teknologiaa lumipeitteen varmentamiseksi sitä kilpailemista varten. Kerro tästä vähän lisää. Miten tämä lumen säilytysbusiness näyttäytyy muualla maailmassa esimerkiksi? No siis joo, niin kuin sanoit, niin Snowfigure on ensimmäisenä tuli lumensuoja
matot, niin eristeet käyttöön tuolla levillä, ja levi on edelleenkin nyt yksi isoimpia asiakkaita. Eli levillähän on se yli 300 000 kuutio lunta, joka tänäkin vuonna siellä keväänä paketoitiin, ja sillä niin kuin sanoit, niin mahdollistetaan muun muassa se maailmancupin järjestäminen yhtä lailla, Rukan maailmancuppi. Siellä lumet säilytään meidän Snowtutor-järjestelmällä. Eli kaikki nämä niin kuin isot kansainväliset kilpailutapahtumat mahdollistetaan niille ja taataan, koska me ei voida enää tietää, milloin se syksy tulee ja milloin se lumentusolosuhde tai luonnonlumi saapuu. No siis Snowtutor on nyt viimeiset pari vuotta kansainvälistynyt yhtä lailla voimakkaasti. Nyt menneenä kevätkautena niin meillä oli vajaa parikymmentä kohdetta jo Ravakon takana, eli Kanada-Jenkki-akselilla. Siellä yhtä lailla niin sama haaste, eli ilmasto kun on lämmennyt ja se syksyn talven tuleminen ja lumentusolosuhteen tuleminen kestää, niin kausi pitää saada kumminkin auki, jolloin kumminkin käyttöpaine on iso, eli päästään harjoittelemaan sitten lumelle. Sitä kautta sitten sielläkin mantereella on todellakin kaivataan kipeästi lumensäilöntäratkaisuja, mitkä todellakin myös toimii, eli onhan monenlaisia ratkaisuja kokeiltu menneinä vuosikymmeninä, mutta haasteena on ollut se iso sulama, ja meillä sulama on pieni, järjestelmä on hyvin niin kuin tehokas, eli nopea asentaa, ja ennen kaikkea sitten kun sulamaa saadaan laskettua, niin lumen laatu on sitten niin kuin todellakin se on lunta, eikä jäärouhetta, mitä sieltä sitten käyttöön otetaan. Siinä se kuultiin. Kiitos tästä keskustelusta, Asso. Matka jatkuu kohti ensi kesän huippu-urheiluviikkoa, joka järjestetään siis Tampereella Hakametsän jäähallissa 2-4. kesäkuuta 2026. Ja meidän nettisivulla osoitteessa huippu-urheiluviikko.fi voi tarkastella jatkuvasti päivittyvää ja kehittyvää tapahtumaohjelmaa. Me palataan asiaan Huippu-urheiluviikko-podcastin seuraavassa jaksossa. Siihen asti kiitos kun kuuntelit tai katselit, ja moi moi!